liiketoiminnan ja harrastuksen ero on siinä, että se toiminta saattaa näyttää samanlaiselta, mutta harrastuksessa rahalle ei minun taskusta liiketoiminnassa tulee kuin. Ainakin nämä periaatteet pitäisi olla selviä. Ekonomin määritelmä asiakkaasta on henkilö, jolla on väliaikaisesti minun rahaa taskussa. Jotain on tyyppistä, voisi ehkä näitä tehtäviä ratkaisena ajatella. Grand final is tomorrow. Idag så har Body Shop en sån här kampanj. Så att mellan klockan 3 och 5 idag så får ni Body Butter-produkter för 20% rabatt. Och normalpris är 17 euro, men idag så är de 13,60. Hi, do you want to have a break? Och jag har lite olika tester här nu ska vi prova. Jag har lemon butter och så har jag coconut och så har jag sea body butter som vi tar med. Jag kan gå dit egentligen och prova i så fall. Men du behöver en sån här för att få rabatt. Jaha, då tar jag den. Ja, bra. If you want, you can smell and touch it. It's a very good product. Yeah. Okay, thanks for it. Let's do this then. Smell. Yeah, it's really, it smells really good. Okay. Have a nice day. Brownie, 5 euro. Idag. Inga mat-erbjudanden. Nej, bara efterrätt. Siis kotisopi kuinka tehdään? Määrästä oltiin. Pari sata. Den här vännen som blir taggad, så den har 300 vänner på Facebook. Blir den taggad så ser alla 300 vänner att den har varit med på det här jippo Vasa yrkeshögskola t-skjorta på och budskapet sprids som en löpeld. Pitää vähän katsoa, että vähän niitä sopivia, että huomaan kyllä, että ei ihan, ne tulee kyllä ne sopivat kun ne tulee, että ei me lähdetä pyrkyttämään oikein. Kyllä se sopiva tulee kohta vastaan, katsotaan sitten. Alright, hello everyone, my name is Jacob and I'm really proud to be here. I'm one of the international students in my group, Power Marketing, and we have now focused today on how to make Vasa University of Applied Sciences to be one of the most attractive schools in this country. Meillä on asiantuntevat opettajat, meillä on asiantunteva henkilökunta, mutta ennen kaikkea meillä pystyy valmistumaan asiantuntijaksi. Mikä tässä oli ihan kamalinta? Fiilarin tuotepaketti. Ai kamalinta. Kamalinta. Aikataulu. Niin. Tämä viimeisen tehtävän oli niin vähän aikaa. Joo. Ja se, että ymmärtääkö tuomaristo se, mitä me ajetaan takaa. Niin. Joo. Ostetaanko me esittää Ei ne asiaa? täysin ymmärtänyt, mutta ei se mitään. Me selitetään jälkeenpäin.